Heippa sinulle siellä jossain. Nytpä tänään tässä ja nyt minä aion tehdä ASMR-videon. Ja katsomme, mitä siitä tulee. Palmu, palmu, palmu. Ja mitä ihastuttavin taideteos. Aivan upea muumipaita. Nipsu, muumimamma, muumipeikko ja erittäin huvittava palmu. Tupsupääpalmu, josta puheen ollen. Tässä kirjassa muumit ja suuri tuhotulva on tämä kuva. Ja täällä, kun löydän sen kuvan, niin on myös erittäin hauskasti kerrottu asiaa tähän palmuun liittyen. Oletteko koskaan nähneet näin kummia puita? Kysyi Nipsu. Noin kauhean pitkä varsi ja sitten ihan pieni röyhelö latvassa. Se on tyhmän näköistä, sanon minä. Sinä tässä tyhmä olet, puuskahti muumimamma, sillä hän oli hermostunut. Nuo ovat palmuja ja ne ovat aina tuon näköisiä. Sen kun ovat, sanoi Nipsu loukkaantuneena. Iltapäivän kuluessa oli tullut hyvin kuuma ja tarina jatkuu. Ja tässä, siinä se on. Sama kuva kuin minun paidassani. Ihastuttavaa. Splendid. Nimittäin tämä kirja. On yksi kaikkien aikojen suosikkini. Kyllä, mutta tämä on minulle vasta harjoitusta päästä tähän ASMR-videoiden maailmaan. Ja videon aihehan on siis muumimukit, ainakin jossain määrin, koska minähän en osaa pysyä aiheessa. Mutta aivan ensin, kun minä olen ensimmäistä kertaa elämässäni eilen suihkussa taloussaksilla katkaissut varmaan näin paljon hiuksistani, pitkän pätkän, varmaan 20 senttiä ainakin, ja tänään rohkaistuin ja kynsisaksilla leikkelin tästä lisää, niin minäpä paljastan teille ensimmäistä kertaa elämässäni virallisesti leikkaamani hiukset. Joskus nuorena muistan, että olen hiukan jotain saksinut, ja tällöin kun menin kampaajalle, niin kampaaja sanoi, että onko joku olisi ruohonleikkurilla siellä vedellyt. No, nytpä tämä taiteellinen luomus, mutta se oli muistaakseni vain ihan vähän jostain, mutta nytpä minä oikein kunnolla leikkasin hiukseni ja tein näistä tällaiset pörheät ja hienot. Mitäs tykkäät? Ite tein ja nyt on pikkupiraatti. Aika mieletöntä. Saksin tästä tällaista lyhyttä pätkää. No nyt kelpaa koreilla. Aika hienot. No joo, nyt on hiukset paljastettu. Ja nyt tosiaan siirrytään videon aiheeseen. Ja tämän videon aihe on siis seuraava. Minä haluan ja aion esitellä sinulle, ystäväni kaukaisuudessa, minun suosikki niin kuin kesäiset muumimukini ja sitten muutaman sellaisen yleismukin, mikä sopii mihin tahansa vuoden aikaan. Nyt ei talvimukeja, koska kesä on tulossa. Niin minun suosikki kesä- ja yleismukini muumimukeista, näistä peruskokoisista, perinteisimmistä muumimukeista. Ja lisäksi tässä samalla aion siirtää sinuun valoa ja hyvää energiaa. Sillä
maailma ja maailman kaikkeushan koostuu energiasta. Kaikki on energiaa. Kasvien kasvu. Kaikki, mitä tässä videossa nyt tapahtuu sinun ja minun välillämme. Meidän vaatteemme ovat kasvaneet luonnon puuvillasta. Energiaa, auringon energiaa pelloilla. Ihmiset ovat värjänneet ne. Nämä hiukset tulevat siitä, kun minä syön energiaa. Ne kasvavat minun päästäni. Minun ajatukseni ovat energiaa, sinun ajatuksesi ovat energiaa. Kaikki. Aurinko, kasvit, maa, tuuli, sydämemme syke. Kaikki on energiaa. Joten valitaan näistä energioista valo. Valitaan hyvä. Eikä tukita korviamme sammalla palloilla, niin kuin äsken, kun katsoin vähän matkaa Lumikkia metsästäjä-nimistä elokuvaa Disney Plusasta, ja siellä katsoin varmaan puoleen väliin, ja se oli hirveän raakaa ja väkivaltaa ja kauheaa. Siinä oli synkkää metsää. Oliko se nimi jopa Synkkä metsä suomennoksessa? Kauhea metsä, hirveä paikka, jossa vain ihmisen heikkous vahvisti metsän pahaa. Mutta sitten siinä päästiin taka-ajojen ja hurjien kohtausten jälkeen sellaiseen, mitä he kutsuvat pyhätöksi, turvapaikaksi, kun se oli turvapaikka, sanktuari. Ja siellä keijumusiikki soi ja Kääpiö sitten joku niistä hauskasti sanoi suomennoksessa, että jotain, että ei taasko tätä kamalaa keijumusiikkia tai jotain laittoi sammalta korviinsa, että onneksi on sammalta, niin me emme tuki korviamme valolta ja keijumusiikilta, vaan me päinvastoin avaamme sielumme ja korvamme. Koska tämän videon tarkoitus on tuoda valoa ja väriä ja hyvää energiaa. Ja vaikka kaikki sotii tätä minun videotani vastaan, koska minulla ei ole oikeanlaisia välineitä, ei mikrofonia, vain tämä kännykkä tässä, ei mitään hienoa laitteita, edes kameratukea, kirjojen ja muistipelikorttirasian päällä vanhaan kaiuttimeen nojaa tämä puhelin. Ja minä olen hirvittävän väsynyt, olen niin väsynyt, että minun sattuu, mutta minun sieluni haluaa tehdä tämän, joten olen nyt kaivannut itsestäni eräänlaisen tason, kentän, jossa yritän nyt olla hereillä ja teidän kanssanne, koska haluan olla teidän kanssanne. Haluan jakaa. Minulla ei ole voimia, minulla ei ole mikrofoneja, ei välineitä, en tiedä miltä tämä tulee kuulostamaan. Ja kerran kun koitin tehdä ASMR-videota, niin en kuulostanut yhtään luoltavalta, mutta nyt päätin, että teen tämän omalla tavallani. Enkä yritä kuulostaa yhtään miltään, ja täten voisimme toivoa, että henget olisivat puolellamme. Ja lopputuloksen äänimaailma olisi miellyttävä, autenttinen, valoisa. Ja että me löytäisimme toisemme, me löytäisimme tiet ja polut toistemme sieluihin ja sydämeen. Eli oikeastaan voisimme todeta, että annetaan värien ja kuvien muumimukeissa puhua ja kertoa tarinoitaan ja johdatella meidät kauneuden ja lumouksen maailmaan. Nimittäin muumimukeista, kun juo ja valitsee niistä sen hetkeen sopivan mukin, niin ne tuovat lohtua, iloa, väriä, voimaa, energiaa. Ne aina herättävät jonkinlaisen energian ja vahvistavat sitä. Mutta nyt ennen kuin siirrymme esittelemään muumimukeja, niin minun täytyy kysyä sinulta. Muutama kysymys. Nimittäin tähän haastattelulomakkeeseen aion kirjoittaa nyt pari asiaa, jotka liittyvät sinuun, jotka ovat tärkeitä minun tietää ennen kuin siirrymme aiheeseen. Joten aloitetaan seuraavalla kysymyksellä, joka on kaikkein tärkein. Mikä on nimesi? Ja kun kysyn nimeäsi, en tarkoita välttämättä synnynnimeäsi, saat sanoa senkin, mutta mikä on
nimes, joka tulee sinun sisältäsi. Minä voisin olla vaikka tänään tässä videossa syntymänimeltäni Essi ja tämänhetkisen mielentilani nimeltä Essi, hassu, humoristinen tupsupalmutukka. Päivää. Kuka sinä olet? Voitte kertoa. Mielenkiintoista. Minäpä kirjoitan sen tänne ylös. Ja lisään vielä pari juttua, jotka tulevat mieleen sinun väreistäsi ja olemuksestasi. Noin. Tavallaan keksin sinulle lempinimen, jos ei haittaa. Sitten seuraava kysymys on, missä sinä henkisesti asut Muumilaaksossa? Mikä on se paikka? Minä haluaisin nimittäin asua siellä Muumipappa ja merikirjan alun Muumipapan elokuisessa tomuisessa puutarhassa, mihin hän kävelee sinne rehevien puutarhakasvien keskelle, sitten löytää sieltä lasipallon, josta heijastuu koko maailma, joka on miten se meni, Muumilaakson ja miksei koko maailmankin keskipiste, jossa kaunissa lasipallon väreissä kuvastuu maailmat ja meret ja toiset olennot. Siellä minä voisin asua Muumilaaksossa siellä puutarhan lasipallon lähellä, katsoa siihen itsekseni ja tuntea taikaa. Mutta missä sinä asut? Hyvä on. Mielenkiintoista. Entä? Sitten mennään vähän konkreettisempaan muumimukikysymykseen. Tykkäätkö sinä muumimukeista? Melko lailla olettaisin, että tykkäät, kun olet katsomassa tätä videota. Ellet ihan katso tätä. Hyvä on. Ja miksi sinä tykkäät muumimukeista? Yleisesti. Onko näin? Sama. Ne ovat niin ihana värisiä. Ja muumit ovat todellakin, niissä on jokaisessa jotain luonteen piirteitä. Kun juo siitä mukista, niin voi tuntea samaistumista, kun valitsee semmoisen mukin. Sitä paitsi niissä on aika hyvä perusmuotokin kyllä. No, mikä muki on suosikkimukisi? Ja voit valita vaikka nyt tällaisen kesäsuosikin ja sitten vielä yleissuosikin. Se voi olla talvimukikin. Kiva. Minä kerron vielä omia suosikeitani, kun minä esittelen niitä tuossa. Mutta miksi tykkää tästä mukista? Ymmärrän. Entä? Viimeisenä kysymyksenä. Kuka on lempimuumihahmosi? Selvä. Minä kyllä tykkään monista, mutta kyllä Nipsu yleensä jyrää ja vie voiton. Ja tästä päästäänkin nyt sitten muumimukeihin. Ja en ole valinnut, mistä mukista aloittaisin. Ja itse asiassa en ole yhtään ajatellut, mitä sanon näistä mukeista. Mutta aloitetaan spontaanisti. Kun kerran Nipsusta tuli puhe ja sopiikin tähän, niin aloitetaan kaikkien aikojen ensimmäisestä normaalikokoisesta muumimukista, jonka minä olen saanut. Nimittäin Nipsumukista. Ja se on tässä.
Eikö se olekin kaunis? Kissat itse asiassa, en välitä niinkään kissoista, tykkään koirista, mutta tässä tapauksessa tämäkään ei haittaa, koska Nipsu ja kultarhapussi on vaan jotain niin hauskaa. Sillä kuten Nipsu sanoo, niin ei ole ollenkaan sama katsoa esineitä kuin kosketella ja järjestellä. Ja omasta mielestäni on niin, että tavara ja materia on välillä aivan väärin ymmärretty. Eikä se ei aina tarvitse olla kuin nuuskamuikkunen, että riittää, että katsoo. Kyllä minun mielestäni saa omistaakin ja tavarat voivat olla sielun jatkeita ja ne voivat tuoda rauhaa ja ne voivat piristää ja ne voivat tuoda henkistä yhteyttä jopa jonnekin hyvin korkeaan paikkaan. Esineet voivat olla suorastaan pyhiä. Ja onhan uskonnoissakin pyhät esineensä, joten miksipä kaikki esineet olisivat niin maallisia. Minä ainakin teen esineiden ansiosta taidetta. Mutta tässä siis tosiaan on ruskea, ei niinkään juuri kesämuki, mutta yleisesti ottaen siis muki. Yleismuki, jota ei tarvitse mihinkään tiettyyn vuoden aikaan käyttää. Vaan milloin vain. Huvittava Nipsu, huvittava laiha pitkä hahmo. Vähän mohaa taitaa kyllä olla, mutta tulee mieleen sellainen, kun minun kanavallanikin minun tämä mikä käyttää nimittäin mikä on kanon vaara on koira, niin sillä itse asiassa tarkoitan sellaista hauskaa koiraa, tämmöistä ruskeaa Nipsun näköistä koiraa, sympaattista eläintä. Nipsuhan on sympaattinen eläin, katsokaa nyt tuota, kultarahoja tuolla. Niin tämä on kyllä ensimmäinen muumimuki, jonka käsittääkseni olen saanut näitä normaalikokoisia, koska oli se pieni muki, se erimuotoinen, mikä tuli lastenlautasen mukana. Mutta tällaisen mukin olen, ja se on itse asiassa minun lapsuuden kodissa vieläkin. Tämä on eri. Niin paljon kaipasin tänne omaankin asuntoni tällaista mukia, että ostin tämän eräältä mieheltä tori.fiistä varmaan muutama vuosi sitten. Kävin hakemassa ja sain Nipsuni. Pelastin hänet astianpesukoneen syövereistä tänne luomukäsitiski hajusteeton oliivisaippua kodin maailmaan. Ja nyt Nipsu on täällä turvassa. Tässä siis Nipsu. Tämä oli ensimmäinen muki. Mitä mieltä sinä olet Nipsusta? Kerrohan se minulle. Ja ai niin, 10 mukiahan esittelen teille, että mä olin niistä numero 1. Sitten voisimme mennä mukiin numero 2. Oikeastaan ennen kuin siirrymme seuraavaan mukiin, niin tuli vain mieleeni, että voisinpa vielä näyttää yhden kivan esineen, joka oikeastaan olisi pitänyt näyttää siinä kohdassa, kun kerroin siitä Muumipapan elokuisessa puutarhassa olevasta lasipallosta. Nimittäin tästä on minulla aina tullut mieleeni se lasipallo. Minulla ei nyt taida olla tässä sitä kirjaa, mutta olipas minulla sittenkin kirja tässä. Ja tässä on siis tämä Muumipappa ja merikirjasta yksi kaikkien aikojen lumoavin suosikkikohtaukset. Täällä on Muumipappa puutarhassa. Ja täällä, kuten näette, on lasipallo. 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 Ja minä luen nyt tästä tämän pienoisen pätkän. Tämähän näyttää siis tosi hienolta sitten, kun tää paistaa aurinko tai valo. Hämärä oli kasvanut maasta, niin kuin sen tapa oli, ja kerääntynyt puiden alle. Lasipallon ympärillä oli hiukan valoisampaa. Siinä se lepäsi kauniina,
merenvaa pilarillaan ja kuvasti koko puutarhan. Se oli isän pallo, kiistattomasti hänen. Isän oma maaginen, loistavan sininen lasipallo. Puutarhan ja laakson ja miksei koko maailman keskipiste. Isä ei katsonut siihen heti. Hän tarkasteli nokisia tassujaan ja yritti koota kaiken hämärän ja harhailevan murheensa. Ladattuaan sydämensä niin raskaaksi kuin suinkin, hän katsoi äkkiä palloon saadakseen lohtua. Pallo lohdutti häntä aina. Joka ilta tämän pitkän, lämpimän, kuvaamattoman, kauniin ja surumielisen kesän aikana isä oli käynyt katsomassa sitä. Pallo oli aina viileä. Sen sininen väri oli syvempi ja kirkkaampi kuin meri, ja se sävytti koko maailman viileäksi ja kaukaiseksi ja vieraaksi. Maailman keskuksessa isä näki itsensä, oman ison kuononsa, ja sen ympärillä kuvastui muuttunut ja unenkaltainen maisema. Sininen maankamara oli kaukana kaukana alhaalla ja syvällä pallon sisässä, ja sieltä saavuttamattoman etäältä isä alkoi etsiä perhettään. He tulivat joka kerran, kun hän vain odotti. Lasipallo kuvasti heidät aina. Se oli sellainen kohtaus. Mutta tämä lasipallo, ehkä se ei ole sininen, mutta lasipallohan kuvasti kaikkea. Ehkä se kuvastaa puutarhan värit siellä rehevässä elokuun lopun puutarhassa, kun ilta on jo pimeä. Aurinko on pikkuhiljaa laskenut siinä puutarhakävelyn aikana, on tullut pimeää. Kaikki loistavat kukat ja kasvit ovat siellä puutarhassa ja nyt tämän pallon energia tulee minun avullani siirtymään sinuun ja minuun tässä meidän yhteisessä hetkessämme. Ja se tapahtuu nyt. Ja se tapahtuu näin. Se siirtyy. Pölynä. Pallon energia tulee. Pallon energia tulee. Ja se siirtyy. Se siirtyy sinuun.
nyt taikapallo on tehnyt tehtävänsä. Ja tässä kohtaa oikeastaan voisimme laittaa hiukset kiinni. Sillä ne ovat aika lämpimät. Katsotaan, osataanko me tehdä uusista hiuksista taidetta. No sehän meni hyvin. Kelpaa. Sitten laitamme silmätippuja. Ja jatkamme. Nimittäin muumimukikierros on vielä kesken. Ja seuraava muumimuki voisi olla... Mikäs me tuosta arpoisimme? Otetaanko ihan päällimmäinen, reunimmainen? Seuraava muumimuki, jonka esittelen, on ristiriitojen muki. Nimittäin tässä on tällainen muki, jonka pitkään meinasin myydä. Sateenvarjolla leijaileva, tämmöisellä oranssipunaisella sateenvarjolla leijaileva pikkumyy, lillamyy. Ja minulla on tässä tällaisia hienoja tikkuja. En ehkä nykypäivänä enää ostaisi välttämättä, koska nämä ovat muovia. Mutta joskus nuorena olen ostanut ja näistä nämä päät tätä videota varten hiottiin sileiksi, ettei ole terävää muovin reunaa, koska emme halua vahingoittaa muumimukien pintaa. Näissä on hauskat värit, jotka tässä videolla eivät ehkä ihan näytä niin kirkkailta tai sellaisilta kuin ne ovat, mutta ne ovat kuitenkin aika hienosti sopivat yhteen, nämä oranssi, pinkki, vihreä, keltainen ja sitten tummanvihreä, vaaleanvihreä palmu. Ja näistä tikuista me valitsemme tänään tähän pikkumyymukiin keltaisen. Sillä myymuki on keltainen. Ja tämä pikkumyymukihan siis on sen takia vähän ristiriitainen, koska lapsena tykkäsin pikkumyystä, koska olin vähän sellainen, olin pienikokoinen, lyhyt ja olin sellainen villi ja sanavalmis ja muuta, mutta jossain kohtaa, kun luin muumikirjoja, ehkä juuri tuossa Muumipoppa ja merikirjassa, niin minusta ehkä pikkumyy oli vähän, ei pelkästään sellainen sanavalmis ja tomera ja sellainen rohkea, vaan jopa vähän sellaisella, vähän liian usein, vähän liian ilkeä, sellainen häijy. Mutta olen nyt antanut pikkuhiljaa pikkumyylle anteeksi ja siis itseään kannatan sitä, että ihminen saa olla vihainen ja ilmaista kaikenlaisia tunteita. Mutta jotenkin sellainen tietynlainen ilkeystyyppi on vähän itselleni, olen vähän sille allerginen, niin sitten oli vähän vihainen myylle tuossa pitkään. Ja tämä muki olikin minulla pitkään tuolla kaapissa, meinasin myydä sen ja tämä oli sellaisena, missä säilytin sellaista pikkuromua tuolla kukkaruukkukaapissa, mutta nyt se on kaivettu esiin ja oikeastaan tässä on aika hienot värit, kun tarkemmin ajattelee. Vähän hailakammilta tuntuvat, että näyttäisivät tässä kamerassa, mutta täällä takana myy roikkuu jossain ties missä verhossa. Mutta tämä on jotenkin hauska. Täällä myy jollain nuttuna. Kätevä kampaus, hyvin kätevä, ei tukka kutita. Ja pilkullinen mekko. Ja leijaillaan sateenvarjolla. Keltainen ja punainen ja tämmöinen. Voisi ajatella, että tässä olisi sellaiset hälytysvärit, mutta tämä on vähän tällä lailla haalennettu tämä oranssi. Jotenkin nämä värit miellyttävät, ehkä se ajatus leijailla jossain sateenvarjolla. Tällainen. Tämä oli siis muki numero 2. Anteeksi annettu, iloisen värinen, vapauden sateenvarjolla leijaileva myy. Sitten voisimme ottaa täältä seuraavaksi jälleen kerran ristiriitojen mukin 2 asiaa. Hemuli ja liila tai violetti.
Lapsena inhosin ja vielä nuorenakin liilaa ja violettia. Enkä nyt ymmärtää, kuka sellaisia värejä haluaisi käyttää. Nyt voitaisiin itse asiassa ottaa täältä uusi tikkukin ja se voisi olla tämä pinkki. Ja jotenkin en vain pitänyt liilasta ja violetista. Ja Hemulia lapsena jotenkin vierastin. Hän oli sellainen vihainen vaari. Vihaisen oloinen, vähän pelottava vaari. Ja Hemuliin yhdistyi kaikenlaisia ikäviä mielikuvia, mutta sitten jossain kohtaa minulla tuli sellainen poikkileikkaus. Onko se oikea sana? Tällainen jonkinlainen, että jotenkin Hemuli vapautui. Hemulit ja tietyt niitähän on niin monia niitä hemuleita, ja ne eivät ole kaikki tämä muumien hemuli siellä animaatiohemulia, tai se mikä animaatiosarjassa on, niin ne kaikki tai että siellä on niitä monia hemuleita siellä alkuperäisissä muumikirjoissa, ja minusta on helvetin hauskoja ne kiukkuiset kasvitiedehemulit siellä, niitä on hauska, kun luen ääneen välillä kotona muumikirjoja, niin on tosi hauska lukea kärttyisin hemulilla äänellä kaikkea. Siinä on kanssa yksi tunnemaailma, joka tämän mukin avulla voi käsitellä. Hauska ötökköjä ja kasveja keräilevät hemulit. Ötököitä, kasveja, postimerkkejä, mitä mikäkin keräilee. Ja violetista ja liilasta olen yhtäkkiä ruvennut vanhemmiten tykkäämään tässä takavuosina. Ja oikeastaan tässä on tämmöinen pastellin sävyinen tämä tausta. Ja sitten on täällä meidän pälvikalju, sivutukka, hemuli ja suurennuslasi. Ja täällä happireitetyt. No tota ei ole reitetty, mutta siellä ei taida olla ketään kotona. Tuo myrkkypurkki. Ja katsokaa noita kenkiä, miten huvittavat. Varmaat kuin kiiltonakkakengät. Perse pystyssä, liilamekko päällä siellä. Vaikka mies onkin, niin Hemuli itse. Eli nyttemmin olen Hemulimukin suuri fani ja tämä sopii tietynlaisiin mielentiloihin erinomaisen hyvin. Mitä mieltä sinä olet? Pidätkö sinä Hemulimukista? Se oli Hemulimukki. Sitten muki numero 4. 4/10. Ja se on on varmaan taas pakko sanoa ristiriitojen muki, sillä lapsena, ai niin, ja vaihdamme tähän taas erivärisen keltaisen tikun. Niin lapsenahan minä pidin niiskuneitiä, kun olin sellainen poikatyttö, että hän on ärsyttävä prinsessamainen, tommonen vähän nynny ja jotain muuta tollaista liian tyttömäistä ja liian nyhveröä jotain, mutta vanhemmiten minä aloin pitää niiskuneidistä. Ja itse asiassa, kun tarkemmin luki noita muumisarjakuvia, eikä vain katsonut sitä animaatiosarjaa ja muumikirjoja, niin niiskuneitihän on oikeastaan vähän sellainen, sillä käy vähän niin kuin tuuria. Se vaan osaa asiat kävellä puujaloilla. Se vaan voittaa ruletissa hirveän määrän rahaa, 2 miljoonaa tai miljardia, piilottaa ne rantakiven alle. Hups, unohtaa ne vaan, kun hänellähän on jo bikinit, niin hän ei tarvi niitä rulettipöydässä Rivieralla voittamien rahoja ynnä muuta. Ja niiskuneitihän on jotenkin sellainen, että olen välillä sitten taas löydän itsestäni, kun löydän Myytä ja löydän Hemulia, löydän Nipson, löydän niiskuneitiäkin. Niiskuneidin tätä tällaista. Haluan olla välillä oikein tyttömäinen ja laittaa biksut päälle ja jotenkin sellainen rento ja vähän semmoinen hupsista vain, asiat vaan menee tyyli. Ja tämä jotenkin mielettömän ihan minun ystävälläni eräällä oli joskus takavuosina tällainen muki. Ja en nyt enää oikein muista, oliko se WhatsApp-kuvassa vai jossain kun näin se, mutta olin sillä lailla, että minä haluan tuosta mukista juoda joskus. Ja en nyt muista, sainko ikinä juoda, koska olen varmaan kerran vain nyt käynyt hänen luonaan kylässä ja siitäkin on varmaan 2-3 vuotta. Mutta sitten totesin, että haluan itselleni tällaisen ihanan aarrearkkukeltaisen niiskuneitimukin. Ja nytpä minulla sitten on tämäkin muki. Vaikka tämä ei nyt ole vähän aikaa ollut käytössä, kun tämä on ollut tuolla sellaisena säilytysmukina, missä on ollut semmoisia pieniä rasvatuubeja. Mutta tästä voisi nyt kesän tullen alkaa juomaan, nimittäin tämä on kesäinen muki, niin kuin tuo pikkumymukikin on mielestäni kesäinen. Tämä voisi olla syksyinenkin. Se sopii kyllä molempiin, mutta tämä on oikein kesäinen. Pirates of the Niiskuneiti. Tällainen. Sitten siirrymme mukiin numero 5.
Ja itse asiassa otetaanpa nyt oikein samalla toinenkin niiskuneitimuki. Ja tämä muki vaatii ehdottomasti tikuista. Arvaatteko minkä? Pinkki, vihreä, oranssi vai keltainen? Arvaa, minkä valitsen tähän mukiin. No, se vaan tietenkin oranssi. Otamme täältä hiotun pään. Se on tämä pää. Emme naarmuta mukia. Ja sitten alamme selvitellä, miksi tämä muki on hieno. Ensinnäkin haluan sanoa tästä kuriositeettina mainittakoon yhden yksityiskohdan, että ainakaan näissä mukeissa missään, mitä nyt esittelin, niin ei ole tällaista, kun näissä kaikissa muissa mukeissa on tällainen kuva loppuu ja tässä on tällainen valkoinen. Niin tässä mukissa on täällä kuva loppuu, mutta se jatkuu aurinkona. Ja se jatkuu vielä molemmille puolille. Näettekö? Tämä valkoinen jatkuu aurinkona. Tämä auringon säteet ovat aivan mielettömän ihanat tämmöiset aaltoilevat valkoiset. Tämmöinen valkoinen aurinko on jotenkin hieno. Siitä tulee mieleen kuuma aavikko ja aavikon hiekkojen keskipäivä. Jännitys ja seikkailut. Muumitkin olivat aavikolla siinä aikakonejaksossa. Lienette muistanette. Ja täällä meillä on tällainen oikeastaan raitoihin, minulla on ristiriita niin suuri, mutta tässä mukissa ne ovat todella ihanat. Tulee mieleen, että tämä raita edustaa hiekkaa ja tämä hiekkaa ja auringonlaskua ja tämä taivasta ja täällä auringonlaskua. Ja tässä korostuu se, mitä äsken sanoin niiskuneidistä, että kun lapsena en suostunut jossain vaiheessa edes mekkoa päälleni pukemaan, niin se oli liian tyttömäistä, niin nyt vanhemmiten, kun olen ruvennut tykkäämään oman tyylisistä niin virtsakoista, mekoista ja bikineistä sun muista, niin ja katsokaa mikä hauska, vähän Kiina-hattu tulee mieleen, semmoinen kiinalainen. Ja päivänvarjo, mä oon pitkään halunnut päivänvarjon, niin täällä on hatut ja ihana päivänvarjo ja muut, niin. Ja rantakassi, ihana rantakassi. Ehkä tämä on jotain auringonpölyä tai hiekkaa tämä piste täällä, valkoinen piste. Tässä korostuu nyt tämä niiskuneidin ylväs naisellisuus ja tällainen, että välillä on kiva vaan ajatella, että nytpä minä repäisen ja lähden rannalla ja kerään kaiken naiseuteni ja oikein olen tyylikäs ja hieno leidi. Niin tällaista tyyliä, joka ei ollenkaan enää sodi vastaan sitä, että kun esimerkiksi en meikkaa enkä mitään enkä haluakaan, mutta ei tarvi meikata tai mitään voidakseen olla naisellinen ja ylväs ja näyttävä ja näin vaan voi olla oikein hienoissa vaatteissa ja bikineissä ja laukuissa ja lähteä vähän kävelylle kesäkaduille. Niin tämä muki, kauniit värit ja ihana tunnelma ja ihana tällainen itsetunto ja ylväys ja ei ollenkaan mielestäni narsistinen, vaan ainoastaan sellainen, että tietää oman arvonsa ja viettää kivaa päivää ja on ylpeästi se, mikä on ja nainen. Se oli hieno niiskuneitimuki. Se oli numero 5. Meillä on vielä puolet mukeista jäljellä ja nytpä sitten siirrymmekin seuraavaan mukiin ja se voisi olla muki, johon sopii. No, se on muki taikuri. Ja minkäs me tänään ottaisimme taikuriin? Arvaatteko? Vihreä, pinkki, oranssi vai keltainen? Mikä näistä? No, mehän taiomme täältä pinkin. Vaikkei se tässä näytäkään saman pinkiltä. Tästä kamerasta on oikeasti tällainen vähän enemmän Barbie-autopinkki, mutta aika hauska. Taikuri, sitäkin pelkäsin jotenkin lapsena, mutta tässä mukissa on kyllä mielettömän kauniit toisiinsa sopivat värit. Ja taikurin viitta. Katsokaahan taikurin viittaa. Onko täällä kumpi on tuolla on hiottu pää. Kuinka hienosti se on piirretty. Kuinka hienosti taikurin viitan laskukset leijailevat täällä.
yössä. Vai onko avaruudessa aina yö? Vai onko siellä, että siellä ei ole koskaan yö? Siinäpä vasta kysymys. Nythän taikuri näyttää mielenkiintoiselta hahmolta. Ja tässäkin tämä liila, mistä violetti olen oppinut tykkäämään. Tällainen purppura violetti, mikä tämä olisi tällainen jännä väri, niin tässähän se on. Ja lisäksi tähän liittyy hauskasti sellainen, kun olen yksinäinen sielu. Ja täällä on tämä kuva. Niin joskus netissä törmäsin sellaisen meemiin, jossa oli tämä kuva. Ja siinä oli se ajatus, että kun haluaisit viettää juhannusta ja ei ole ketään kenen kanssa sitä viettää ja olet yksin vietät sitä juhannusta. Ja meemi kuuluu jotakuinkin niin, että kun on juhannus ja oot mökillä, tai kun on juhannus ja muut on mökillä ja sä oot yksin vittu avaruudessa. Ajatelkaa kuinka hauska. Minua nauratti se, kun olen juhlapyhät oikeastaan ei ole enää ollut vuosia mitään juhannusjuhlia, kun on vaan kerrostaloasunnossa ja jossain vähän pyörähtää ehkä illan viimeisinä hetkinä, kun pääsee ovesta ulos, kun aurinko on jo laskenut ja käy vähän jossain ajelemassa ja kääntymässä, mutta ei oikeastaan tapahdu mitään. Niin tämä puoli ei itse asiassa ole mielestäni niin hieno. Tässä värit vähän sotivat ristiriitaisesti. En pidä tästä sinikelta punaa, mutta tämä puoli on hieno. Ja sehän riittää, koska yhtä puolta kerrallaan voi katsoa. No tämä oli muki numero 6. Sitten meillä on vielä 4 mukia jäljellä ja täältä voisimme nyt kaivaa taas ristiriitojen mukin. Koska yllättäen kyllä nyt kun oikein tarkemmin mietin, melkein kaikki mukithan ovat ristiriitojen mukeja. Pidän harvoista asioista elämässä ja näen aina sillä lailla, kun haen täydellisyyttä katseellani, niin aina on joku, mikä häiritsee, mutta ehkä se ei haittaa niin paljon. Myymukiin me valitsemme täältä sitten oranssin. Eli kuten aiemmin jo kerroin noista myyristiriidoistani, niin niihin ei enää tarvitse mennä. Niin tähän myyssä oli tässä sama, että meinasin myydä tämän joskus sen takia, kun ja hylkäsin. Tämäkin oli varmaan jossain roskakaapissa. Ajatelkaa, neurootikkona pystyn koskemaan tähän. Onhan tämä tietenkin pesty, mutta tämä oli pitkään siellä jonain mukina vaan, missä oli varmaan jotain sälää, kun olin niin vihainen myylle ja jotenkin ajattelin, että en pidä tästä mukista, mutta nyt minä olen todennut, että tämäkin muki on oikeastaan aika hauska. Kuplia. Ja myyn nuttura on tässä kyllä mielettömän oranssi. Hauska. Ja saippua kuplia tulee sieltä. Ja minun mielikuvissani nämä eivät ole saippua kuplia, joita täytyy pelätä, kun ne menevät silmiin, räiskähtelevät rikki, että niistä tulee jotain oireita, vaan nämä ovat jotain oireettomia saippua kuplia. Ja raitaa on kaikenlaista eri väristä raitaa. Tämähän on kesäinen. Se myy mukista. Sitten meillä on 3 mukia vielä. Ja nyt voisimme oikeastaan ottaa täältä mukin nimeltä Hemuli 2. Ja Hemuli 2 otamme keltaisen. Ei! Hemuli 2 otamme kasviaiheisen palmun. Vai ottaisimmeko jopa vihreän palmun? Tämä kyllä nyt näyttää niin eriväriseltä tämä vihreä. Tämä on oikeasti tällainen tumman vihreä, oikein tällainen niin kuin metsän vihreä, mutta tässä se on melkein sininen. Ehkä sittenkin on vaalean vihreä, jos se näyttäisi tässä paremmalta. Näyttää. Niin tämä muki, kun hemuliristiriidastani pääsin tosiaan eroon ja näin hemulin muunakin kuin vanhana vihaisena vaarina, niin tämä muki on yksi kauneimmista mitä muumimukeista, mitä on siinä, nämä kasvit, nämä värit, jotka nyt vähän hailakampina kamerassa ovat kuin oikeasti. Rakastan näitä, näyttävät joltain päällyskasviepifyyteiltä. Ehkä jotain orkideoita tai jotain muita, mitä lieneen ovatkaan, mutta tykkään täällä niin kuin koko mukista joka puolelta, kun katsoo. Jokainen kohta on hienosti suunniteltu ja kasveja tulee joka paikasta. Ei ole sellaisia tyhjiä kohtia liikaa. Täälläkin on kasvia ja täällä taustallakin on kasvia ja siellä hemuli pyörii. Suurennuslasilla tutkii näitä erittäin hienoja kukkia. Mitä sinä tykkäät? Hemulin kasvilaukku on mielettömän hieno. Ja tämä muki itse asiassa on sellainen, että
että tästä tarvitsee myös levittää energiaa. Ja siihen tarkoitukseen me otamme tällaisesta hienosta harvoja marimekonastioita, joista pidän, tällainen retrohenkinen kukkakuva. Kaivamme täältä korujen keskeltä. Taikakallo. Tällä maagisella korulla siirrän sinuun nyt kasvien energiaa. Oletko valmis? Ota hyvä asento ja keskity. Täältä dippaamme taikaenergiaa. Ja sitten ravistelemme sitä sinun yllesi. Tunnetko? Tunnetko kuinka mieletön energia? Mieletön kesän kasvien edekukka. Mesi energia siirtyy sinuun. Täällä sinut kaipaavat paljon energiaa. Ja tuosta puuttuu selvästi. Tämä kohta oikein vaatii energiaa. Näin. Tunne. Näin. Hemulin taika on nyt, Hemulin kasvien taika, kesän kasvien taika on nyt tullut yllesi. Voit vielä siemailla tästä. Taikajuomaa. Noin. Ja vielä kerran. Se kaipaa vielä pienen mausteen. 1 punainen meritähti. 1 simpukka. Ja 1 kultainen meritähti. Ja sekoitetaan palmulla. Kaadetaan täältä vähän taikalientä. Ja sitten nyt se on hyvä. Noin. Nyt minusta tuntuu, että olet täysin voimautunut. Joten meidän on aika siirtyä mukiin, kun olemme käyneet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 mukia. Meidän tulee siirtyä nyt mukiin numero 9. Ja oikeastaan nyt kun meillä on vielä 2 mukia jäljellä, älä katso kun otan nämä täältä, niin nyt en ole ihan varma. Taidan kyllä esitellä ensin tämän Muumit ja suuri tuhotulva aiheisen mukin. Nimittäin en voinut ikinä kuvitella, ennen kuin tämä muki tuli tässä hiljakkoin, ehkä 1-2 sisällä, niin en voinut kuvitellakaan, että tämä kuva, yksi kaikkien aikojen lempikuvani, näitä vanhan ajan kuvia, kun muumeilla on vielä tämä pitkä kuono, niitä alkuperäisiä Tove Jansson kuvia, niin en voinut kuvitellakaan, että tästä kuvasta voitaisiin tehdä muki. Väri ei ole aivan täydellinen, väri on kyllä miellyttävä, mutta itse olisin hieman tiettyihin kohtiin laittanut tummempia sävyjä ja tämän neitokaisen, joka tässä mukissa on, niin en olisi jättänyt häntä valkoiseksi, mutta yhtä kaikki tämä muki on kuitenkin oikein soma. Ehkä sominta tässä on kerällä oleva nipsu. Tämä Persus-reisi täällä, kun hän on kerällä täällä oikein Faaraon koirana, niin aivan mielettömän ihana. Näitä kukkia olisin laittanut vähän enemmän jollain tummemmilla pinkeillä ja tulppaana
jolla oli siniset hiukset siinä kirjassa, niin ne olisivat siniset, sellaiset kauniin hohtavan siniset, ja ehkä hänen mekkonsa voisi olla jonkun värinen. Sitten täällä on suosikkejani saniaisia. Siis voiko enää mielettömästi ihanampaa kasvia olla kuin saniainen. Olen aina miettinyt, että mitä nuo pienet pisteet saniaisten, kun luonnossakin on siellä lehtien alla niitä pieniä pisteitä, liittyvätkö ne saniaisen lisääntymiseen jotenkin vai mitä ne ovat. Tämmöisiä. Täällä menee saniaisen lehdet. Täällä menee saniaisen lehdet. Rakastan saniaisia. Ja tässä mukissa, kun on tämä kuva tosiaan, niin meillähän on täällä tämä tuhotulvakirja ja täällä on, kuten kohta saat nähdä, niin no ensinnäkin täällähän näkyy tämä, kun tulppaana tulee tuolta hohtavasta kukasta esille. Täällä hohtava kukka. Ja pitkät hiukset. Omat pitkäni hän nyt leikkasi. Mutta sitten täällä on tämä samainen. Siellähän he ovat yhdessä. Aivan ihanan tämmöisen turvallisen tuntuisessa paikassa. Kuten kirjassakin lukee, että ja niin he meloivat hiljalleen järven toiselle puolelle. Siellä kasvoi tiheässä sananjalkoja, ja niiden alle muumimamma teki heille sammaleeseen pesän, jossa nukkua. Muumipeikko makasi aivan hänen vieressään ja kuunteli, kuinka sammakot lauloivat järvellä. Yö oli täynnä kolkkoja ja kummallisia ääniä ja kesti kauan ennen kuin hän vaipui uneen. Ja aamulla tulppaana lähti kulkemaan heidän edellään ja hänen sininen tukkansa loisti kuin kirkas päivänvalolamppu. Se oli sellainen. Ja täältä mukista mainittakoon, kun tämä on tämmöinen erikoismuki, Moomin Arabia Finland, Moomin 80 juhlamuki, niin täältä mainittakoon vielä tämmöinen hauska yksityiskohta, josta tykkään, kun täällä mukin sisällä muumimamma ja muumipeikko tuolla kiipeävät. Miten se menee? Tuolta mennään. Kiipeävät tikapuita pitkin ja se on tosi hauskan näköistä. Ne kiipeävät tuolla mukin sisällä. Se oli sellainen muki. Ja sitten siirrymme. Tästähän tulee joku tunnin videokin näköjään, tai katsotaan nyt, koska osaan lopettaa. Niin siirrymme kaikkien aikojen suosikkimukiini. Tämän mukin nimi taitaa oikeasti olla Muumilaakso. En ole aivan varma, olisiko ollut, täytyy tarkistaa, mutta täälläkin on tällainen erityinen pohja. Lukee Tampere Finland Muumimuseo. Tällainen. En muista nyt, onko tämä joku mikä juhlamuki, mutta minä olen aina kutsunut tätä itse nimellä Puutarha. Minulle tämä on ihana. Itse asiassa tämä sopii joka vuoden aikaan mielestäni, vaikka tämä on kesäinen. Minun mielestäni vaan esim. Jouluun sopii. Kun joulunahan on tyypillisesti myynnissä kaikkia trooppisia kasveja. Ja minusta on aina ollut ihana tehdä vaikka joulukukka-asetelma, vaikka tänä vuonna se ei väsymykseni takia onnistunutkaan, niin kukat ostin, mutta en pystynyt istuttamaan ja se jäi kyllä kalvamaan ja harmittamaan, mutta se oli tällainen vuosi tänä vuonna, niin joulun on aina kuulunut mielestäni semmoinen keltaisen hiekka kauniissa trooppisissa kukka-asetelmissa. Kaikki joulunahan on kaikkia trooppisia Intian mausteita, neilikkaa, kanelia, kaikkea paljon, niin jouluun liittyy lumi, mutta siihen liittyy myös jollain tavalla sellainen eksoottisuus. En tiedä, ymmärtääkö tätä kukaan muu kuin minä, että jouluun kuuluu sellainen aavikon kuumuus ja kukkaloisto, mutta lumi ja pakkanen. Mutta siis tämä muki sopii kaikkiin vuoden aikoihin ja tämä on mieletön. Ja minulle tämä muki on nimeltään aina Puutarha. Tässä on sellainen, että tämä muki on täynnä kaikkea, mutta se ei silti ole sekava. Ja värit, jotka eivät vain näy tässä kamerassa niin hienoina, mutta ne ovat ihanat ja pastellisia ja kirkkaampia sävyjä. Ja
Täällä on taikuria, pantteria, täällä on pilven päällä muumia, niiskuneiti ja tuolla joku nipsueläin menee ja hevoskastanja, kun se siinä kukkii. Ja on muikkusta ja mörköä ja tuolla juoksentelee joku ja siellä on joku nipsu kanssa ja hemulit ja haavit ja pikkutyyppejä. Tuolla on kotiuhtia ja viuhtia. Jopa niitä siedän tässä mukissa, vaikka niistä oikeasti pidäkään. Muumivappaa, hattivatti ja ihania puita puutarhakukoista. Tämä muki, tuo Rauha, tämä muki ja minä. Me ollaan erottamaton pari. Ja koska miesystävälläni on tapana hajottaa astioita hirveästi, vahingossa siis, niin olen ostanut näitä varoiksi 2. Koska sydämeni ei kestäisi tämän mukin menetystä. Tämä on ihana. En kyllästy siihen koskaan. Rakastan sitä aina. Ja ikuisesti. Ja koska en koskaan osaa päättää videoitani mihinkään, vaikka tämä oli 10. muki, niin minulla on teille vielä pari bonusasiaa muumeihin liittyen, jotka haluaisin esitellä. Toinen niistä on lasin alunen Muumipekka ja Pyrstötähti -kirjasta. Ja toinen on Muumipappa taulu, tämmöinen posliinitaulu. Ja tämän posliinitaulun ostin jokunen vuosi sitten. Tämä ei ole aivan täydellinen, koska tämä tausta on ehkä vähän semmoinen väärän sininen, vähän semmoinen utuinen ja harmaan pilvisen päivän. Ehkä tämän pitäisi olla joko aurinkoinen tai sitten sellainen iltatunnelma. Mutta vaikka tämä ei ole täydellinen, niin tämä on silti hieno. Koska siellä Muumipappa viettää kesää ja lukee Agatha Christien kirjaa. Agatha Christie, hauskasti häntä julkisuudessa kutsuttu murhamammaksi, koska hän murhista kirjoittaa, niin murhamamma itse siellä on salapoliisirikosjännäreissä ja hänellä on siellä eväät ja juomaa, vaikka nyt itse juokkaan enää, mistä sen tietää, onko tuolla jotain samppania, en juo alkoholia, enkä syö makkaraa, enkä mitään, mutta ei anneta senkään häiritä tunnelmaa. Siellä on lyhty, eli valoa, tyyny ja peitto, eli pehmeyttä ja lämpöä, ruokaa, kirja. Jos hän vain on suihkun raikas, mikä on minulle tärkeää, niin siinä on kaikki, mitä tarvitaan. Hyvään elämään, hyvään hetkeen, sillä elämään on hetkiä, ainakin minulle. Tämä taulu, eikö se olekin söpö? Ja sitten puussa tietenkin, luonnossa. Ja sitten vielä, kun valot jo himmenevät ja on aika käydä nukkumaan ja levolle, niin täältä vielä himmenevien valojen illassa näytän teille Moomin 80 Moorlan lasinalusen. Ajatelkaa, miten rauhoittava tunnelma. Muumi, nipsu ja nuuskamuikkunen ja pyrstötähti. Pyrstötähti menee siellä taivaalla. Se syöksyy halki avaruuden omia reittejään, omia ratojaan. Ja kukaan oikein tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Ja nämä ystävykset tässä istuvat rauhassa, katsovat öiselle taivaalle, joka pyrstötähti siellä hohtaa omaa valoaan kultaisena ja punaisena tummassa yössä. Ehkä istuvat siellä lämpimässä kesäyössä. Ja elokuisessa lämpimässä pimeässä kesäyössä. Sellainen se voisi olla. Kun on jo pimeää ja on lämmin ja tulikukat, kaikenlaiset liljat ja hohtavat kukat
kukkivat puutarhoissa. Sinne he katsovat yöhön, kukin omissa mietteissään. Kaikilla jotain jaettavaa, kaikki ystäviä keskenään, mutta jokaisella omat pienet salaisuutensa, omat unelmansa, omat ajatuksensa, joihin he ovat vaipuneena. Toivottavasti tämä tunti, jonka mietit kanssani, antoi sinulle jotain hyvää. Minulle tämä ainakin antoi. Kerro mietteitäsi kommentteihin. Vähän tollainen nihkeä sana. Kerro mietteitäsi videoni alapuolelle. Mitä ajattelet? Muumeista, pyrstötähdestä, muumimukeista. Olisi kiva kuulla. Oikeesti. Nyt, jos sinua alkaa jo nukuttaa, kuten minua, niin minä ja muumi ja nipsu ja nuuskamuikkunen ja taivaan pyrstötähti haluamme toivottaa sinulle hyviä unia ja lähettää sinulle pyrstötähden ja tähtien pölyä. Sillä nimeni on Essi ja se tulee persian sanasta Ester, joka tarkoittaa tähteä. Jotakuinkin noin se meni. Joten tähtipölyä sinulle.